Näin se skruudelman. Voi kuule, kun mä muhruan jo valmiiksi niin jumalattoman lihava niin pikapaikoista. No mistä se pikku Hitleri nyt haluaa sarrata? On kuulemma taas rautakaupan kolli älynny esitellä töröön tuolla likkojen kusiputkan tienoilla. No tääkö se nyt on meidän armaan rehtorin ainut probleemi? Sä. Mikä sakkalehti sun on muuten määrännyt noin ätläkkää retonkia roikottaa? Pitääkö niitä yläasteen parkunraakileita nyt vasiteseen suttua? Ja tommosta! Mulle kehtaa ruikkia päin näköä mies, joka järjesti mulle niin kälyisen kuprun mun oman siskon kanssa. Kuule, kyllä mä sen vielä kestän, että se roikut ties kenen kupessa skeklutöntässä. Mutta mun omaa siskoa! Ja kyllä sä ton osaat! Ton sä osaat, joo! Mutta mitäs se liturgia pääs kesällä unohtumaan? Kun sä mun serkkupuikaa huutelit selänpesuun, että koko järvi raikuu kalervokulta! Ja mä sain lossilla hävetä silmät päästä! No niin! Nyt ruvetaan vanhoja roplaamaan sitten! Kuule, taitais sun äitivainas pyöriä arkussa niinku tammukka pärekorissa, jos tietäis puoleksakaan sun edesottamuksistas. Rehtori haluu kuulla sun mietteitäsi tän tassilaisen pojan töttöydystä. No, helvettekö se mulle kuuluu? Tehkää mitä kotoa käsketään! Tässä kelläkään se poika eikä mikään riemastuttava muisto ole. Sisään. Anteeksi. Voinko mä ottaa tietosanakirja? Totta kai. Se on varmaan tuossa hyllyssä. Joo, niin kuule, mä luulen, että tämä on se suurin osatekijä tässä asiassa. Syyllisyydestä minä en mielelläni tässä yhteydessä lainkaan puhuisi. Sehän edellyttäisi sitä, että kirjattaisiin kausaalinen koska. Ja se taas johtaisi huomion pois oleellisesta. Tiedätkö, rakas, minusta tuntuu, että aiheeton tuomio on jo langetettu siitä syystä, että asia pääsi ihan tahattomasti pulpahtamaan julkisuuteen. Helvettikö ne tänne tulee kylämä? Täällä kukaan munasillaan rieku! Omaa lääkettä minä sille tasilaisen pojalle tarjoisin. Pam! Poika pariksi päiväksi lerkuttelemaan höpsisvatkain paljaana. Kyllä ne näyttöhalut siitä heikkoa. On siinä mulla publikaani. Kuule, niin kuin noissa pikkunartuissa ei mitään vika olisi. Jos minä olisin likkaikäisenä saanut päähäni kiekailla sen itsensä perässä, kyllä olisi äijän remmi laulanut. Sisään. Annika! Hei. Kuule, miten se sun ratsastus sujuu? Ihan kivasti. Mä pääsin sinne kesäleirillekin, kun isä lupas maksaa sen. Ihanaa! Tiedätkö, kuule, mä en ole päässyt ainakaan puoleen vuoteen ridaa, siis. Osaankohan mä enää mitään? Onks toi rehtori paikalla? Kuule, kun mä luulen, että Matti on vielä tunnilla. Mut jos sä viitsit tulla sitten välitunnilla uudestaan kyselemään, niin mä uskon, että se onnistuu. Hei, sano Keille terveisi. Joo. Moikka. Moikka. Moikka! Helvettiinko sä noita porvaripenskoja meidät mielistelemään? Ja ridaamaan. Sä tuoppu, et pysy satulassa edes postikilla. Aina, mikä sua yhdistää hevosia on kuola suupielissä. Joo, ja sähän se oot oikein mies puhumaan kuolosta. Tiedän, minkä tamman persilävestä se sunkin herppes on kotosin. Taitaa olla ihan sitä herrasmiehen nuhaa. Kuule, jos minä olen sattumalta, on paiseita, niin bussissa. Sisään. Pikku Hitler ja muut kyylät haluaisi, että tulisitte räkälään jos oksentamisella tehditte. Tuija, minkälaista kieltä? Ja mistä nyt tulee? Ja kuka käskee ja mihin? Reksi vaan käskitte, tulla hakettiin tonne ruokalaan. Kaikki muut maikat venaa jo teit siellä. Niin? Sitten on keskusradio, vois varmaan laittaa kiinni. Vai, onkos meiltä hieno radio päälle? Sitten sanotaankin ihan muutama seikka vielä. Nimittäin, että Lehtola on mulkku. Ja Jumppamaikka pyysi, mutta ei saanut. Ja Kosola Parka on Aisan kannattaja. Ja sitten vielä oppilaille erikseen, että oikein synkkää nuoruutta. Heippa! Ja nyt. Me lähdemme syömään! No se, mikä sille Arjalle nyt tuli? Eikä tässä nyt tullut sanottua jotakin sopimatonta? Arja! Arja, kuulta! Odotapa